Week. Boah. Ey, so voll gut ab. Minne se pääsee katsomaan? Tulee jo. Oi vittu. Ne tulee jo, minne pääsee katsomaan? Ammui 26! Mä ammuin 120 silleen 5. Mäkin ostan shieldin. A bow and arrow is old fashioned, but sometimes old ways are best. I must stop their raid. What the heck? Valorant sekoa taas. There they are. Gotta go. Spike planted. Otetaan juoksenne kuulesta on yhdessä luonteessa. Mitä se on? Vähän lagi. Last player standing. Tää keskittyy tää kerran määräksi. Mä saan kirjoittaa. Come into the unknown. Ei oo B-saa. Toinen puolen päällä. 2-1. Jessi ja Reina. Me. One enemy remaining. Mitä? Hyvä. Läkäsin kolmeen, yhden tapoin. Come here. Sun Marshalli vaan sakeli. Mä veikkaan, että se oli toinen. Niillä on se sama ase. Ai se sama skini? Joo. Ah, okei. Okay. Mä menin innostuneen kattoo, kun mä näin skiin. Ja sitten... Se onkin Marshall. Sulle dropin. Niin voitte katsoa vaan siihen suuntaan, että sulle dropin. Tää tulee. Tää tulee. Watch out! Jettiin 117. There. One enemy remaining. Spike down A. They think they can kill me. Top poison's off. I hear them scream. Tääks sama tosi. Joku nyt tää kertaa Viperi on tuolla. Joo. Me voi ottaa samaa kikkaa. Mikä voidaan keskittyä vaan yhteen suuntaan saitilla. Mä lähes jo pois.
Stop them, please. Thank you. Se laittoi siihen se smoke. Mä en osunut mennä liian pitkälle ja mä ajattelin, että se tulee niin vitun monta. Miks sä kato? Tää ois kuollut, nyt se kuolee se meidän puhutyyppi. Spike down, please. Voit sä spämmiä sen smoken läpi, sulla on phantom. Sen mukana. Ei sinne. Mitä sä, ei se Spikella ole mitään katsottavaa. Älä enää mennä, kun me ei näin voida. Mitä sä teet? Lataa, siinä on kaksi ammusta. Oho. Okei, se on latannut heti. Miksi sä vaihoit, ei saa, sulla oli täys lippaa. Mä harjoittelen. No, muista näitä juttuja. Tää teleporttasi äsken sen smokeen. Mistä tää tuli se näky? Se varmaan nappas sen spikein. 30 seconds left. Yep. Spike planted. I'm sorry, man. Current division. Last player standing. Niin sun pitää mennä sinne, kun Reina on mennyt sinne. Et sä haluat kuolleen ja sit sä olet yksin sitä, mitä vastaan, kun tuota omenia vastaan, kun joka oli siellä. Vai haluat sä olla kaksin sitä vastaan? Mä, sen takia sä haluat mennä sinne. Ai. Ja lataa heti, kun sä näet, että asen se ei oo. Se on vielä suojaa. Sä voit tietää, missä se on. Sä lähdet pussaa samaan aikaan, niin toivottavasti on paljon niin kuin, tyhjää tilaa. Ai joo, miksi toi osti? Joo, niin, joo. Siis mä olin ajatellut, että mä olisin mennyt kattoo sitä toweria. Niin, ja sä menitkin. Satisfied. There they are. One way. Ja Reina ainakin siellä kaunassa. Hei! Oho. Mitä niima? Ja... Remember, bullets toin. Hetkäkö? No tiedätkö missä ne oli? No siellä B-llä. Joo, tiedätkö missä ne oli tää B-llä? No me siinä kohtaa enää ehtyy kattoo, kun mä tapoin ihmisiä. Mä tuun sulkee sen. Mä aloitan yhden. Ready! Tuu tää vitu floppaan taas tää sun asu. On tää Bell. Reina ehti ainakin sieltä oikealta. Welcome to my world. Spike planted. Defeated.
standing ahead. Oi, mä sain spämmättyä kaksi siihen laiferiin. Mä voin taas kaustaa. Mä haluun valli. Mä sitä haluun vielä droppeli. Sitten haluun vielä droppeli ennen suuren. Sitä. Liiku. Joo, mietin mitä sitä. Pel kuuluu ääni. Viper Wall Bell. Se on meidän oma aatos. Ei oo. Aalokilla on Keijo. You are powerless! Aalokei jo ulta. Ja Jetti on tää kans. Fantti on tää. Spike planted. Mini time to stock back up. No. Se oikeesti ampui silleen tänne. Liampu, mä näin kyllä. Spike planted. Get out of my way. One enemy remaining. There. There. This way. Reloading. I've tried explosions, not the fan. Go, go, go. Kukaan ei katso towerista. Täältä kuuluu ääni ja... Tulee täältä. Pompi taas olla. The hunt begins! Jätti. Ei ollut jätissä.
Ei ollu, kun mä sanoin, että jehti on oppi. Scanning ahead. Ja nyt vois lataa. Mutta sitä usko, että tää voittaa 13 ammolta. Onko? One enemy remaining. Spike down A. Olisi aikaa pyöriä, että mä en tiedä haluuksi pyöriä välttämättä. 30 seconds left. Se lähtis pyörille, eikä se olisi vielä tuo perille. Ten seconds left. Spike planted. Fifty-fifty. Yep. Ei kurkkaa. Hei, vittu mitä reaali. Sillä oli skinny. Never give up. No one will remember them. Ei oo tästä oppi. Ei se varmaan ehtinyt tajua, se meni enää sun. Ei kyllä oikein tuu dropia tästä, sulle tän dropin. Joo, ei ne oo tainnut vielä kertaakaan tulla sieltä. Ok, mä lähden nyt ulttaa. Joo, lähden vaan pussaan, mä suljen tän. Let's go! Tänne! Here we go! Hyvä, hyvä. Mä hilaan, mä hilaan. Älä jää se seisot. Spike down A. Ei vittu perse! Your duty is locked over. One enemy remaining. Siinä on vielä Viperissa. Ohoho, mä priipaan sitä kulmaa. Last round in the half. Kato mikä pyssy. We can't take anything with us after this. Kato. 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 Näin, se on aika rumana ehkä yhtään sisästä. Tämä oli yksi oppi. Voinko mä sulkea sen taas? Mä tuon sulkea sen, kun katsotaan, että tämä suuntaan on hyvä. Tuo on hyvä. Vähän päällä. Tämä vaikkari pystyy hidastamaan nyt tarpeeksi, että mä hiin tänne. Kyllä. Tää mun puolella tuttuna, okei. Okay. No. Healing. Mä hiilaan tätä Viperia. Healing back. Spike down B. Cut in their vision. Vittu, sieltä tulee toisesta suunnasta. Yep. Kaikki kautta näin yhteen suuntaan, vai se mitään? You disappoint me. Spike maassa keinoin tuolla. Tää olikin kannattaa vaan spämmin tää Phantomia näitä vituu smokeja. Olisiks se kutii? Jep. Standing ahead. Se riitti. Se riitti. Switching sides. Se 90 riitti. Ettei vaan tullut semmoista kohtaa. Joo, ei kannata smämmiä ihan liikaa. Mä mietin ihan samaa, jos et olisi saanut sitä, niin voisin heti sanoa, että niin, ei ehkä kannata smämmiä ihan kannattaa aina smämmiä smokea niin paljon kuin haluaa. Tää oli tää nyt tää, se toimii. 90 riitti. Kyllä.
Go, go, go! 90 laukausta tossa sun. Here I go! Mm. No, mulle pitäis antaa se lähetyksessä. Spikein kantaa, sitenkin ehkä kannattaa ostaa tää armori. Mä oon nähnyt sitä, että Spikein kantaa ostaa se yhden light shieldin. Tähän kahdella nyt. Revealing area. Last player standing. Spike down A. Oh no, that's bad. Yeah. That's what I'm trying to help. Mutta sekin oli ostanut shieldin, koska tein se... Ai totta, totta. Koska mä tein sen 104. I'm out of here. Ai niin, meillä on vipuuska, sekin voi kantaa kyllä sitä. Hei, kato, me johetaan. Me johettiin 75. Me otettiin tuo 75, ne halus vielä surrenderaa. Niin. Shalina, vaikka se ei pelaako hyvin, niin saa kyllä laittaa valtaa. Oho. Revealing area. Voi ottaa sen. Right there they are. Niin se kai kyllä meni. Having their vision. For you, planet. In sight. Miks se menee sinne? Last player standing. Voi mitä, ne kaikki hakemaan. Ne tuli kaikki sit. Eikö sä ampu sitä vaihtoehtoja kertaakaan? Eh. Tai siis ehdi, mut mä en... Ei kuule. Silloin Spectre. Joo. Silloin Spectre. Mä oon muistin sitä yks. Ja joku tappoi sen aika nopee. Vähäistä luodista ehkä toi... Joo, en mä ainakaan osunut siihen. En mä kyllä varmaan ehtinyt ampua. Sun reaktio. Ja tää on tämmönen kortti. Niin joo. Se Paul joku. Paul Delman. Pääsuun täällä mennään. Me mennään alle. Joo joo, mä vaan pidän tänään. Nois spike on näköjään, voi vittu, joku heitti meidän spikein tonne vitun rotkoon, ok. One dead. Ko, me tuon hakee spike girl. Eikö mitä vittu, missä se on? Täällä. Eli Phantom. This way. One enemy remaining. Spike planet. Tää on ihan vapaa. Älä siellä kattoja kaikki ihmiset, sinne kattoja kaikki ihmiset. Oot sen bugin. No mitä mene se on asemaan? Ihan hyvä. Mutta sä kuolit joku tulee kussa läpi. Mitä mene se on asemaan? Katsot jonnekin, ihan mitä puolustaa. I know that I am by your side. Kan. Onks toi sun? Ei, mulla on tää vitu nää tassut. Ei koe niin. Color, run.
Ei pitu lähde, heitä mulle pommi. Nopee! Spike drop! Just se repostoi tuohon, että se pääsee tuohon lähelle. Kukaan, mitä? Kumpikaan ei se. Se heitti sen blind ihan vaikka lähelle se jutke. Se on jutkelle niin tähän asti. No, eikö sä huomannut, että se omen pelaa jutkeelle? Ihan kukaan pelaa. Nyt on mennyt 16 roundia. No, kestä. Make them beg. No, ok. Tää opi tällä kertaa tossa jotain. Joo. Ostetaaks me? Ui, Kakemyyri. Hei, miksi nyt tää heittää aina tonne kuiluun? Tää on tommoset paunaa tähän. Niin. Tänne. Ah, mix over! Otan aikaa, jos mennään Nosmille. Pidä ääntä tai sitten lähden vittuun. Me. Juoksi. Mene. Go. Ovi, kuuletko toi ovi aukeaa, jos tulee. Mene katsomaan. Sinne kattoo ne kaikki muut. Tää jeti. Saitti. One enemy remaining. Oh, vasen. Kato minne menee muut menee. Sä toi mennä samaa paikalle. Me katsoo kaikki sun mahdolliset suunnat. Together we will bury them under their transgressions. Toi Viperi ei osaa pelaa. Nyt sun pitää oppia pelaa. That's just how it is. Voinko se antaa mulle sun fantomi? Myy sun ase. Voi vittu, oikeesti. Sä et myy sun ase, niin mäkin saan sun fantomi. Ah! We go! Sorry. Mä heitän sen jo. Mä sanoin vielä myy. Me ei voida kurkkaa minnekään noin fantomella. Tää mennä lähitaistelua. Scanning ahead. Here we go! Copy killed. Voi vittu, ok. Sinne meni muu. I am the hunter! Reina kykkii siellä alla. Cutting their vision. Last player standing. Spike down A. Kun kaikki kattoo samaa suuntaan. Ei kun kaikki tulee mun puhkinäkö silleen, että minä vaikka se olisi silleen, että minä turvaan toisen selusta, niin me saadaan nää kaikki. Ei tahtaa. Kauvi aukes. 30 seconds left. Ois lähtenyt edes... ...sitille. Vittu hetää ehdi. Kyllä ei ole täysin shieldei. Ja säästää mitä 3300. Kyllähän sillä nyt jää ihan hyvin voitolle. 10 seconds left. Mä en tiedä tarvitsi tuo 3300, kun sillä on 5400 pankissa. Jos se on minä, no. Niin sit joo. Mä säästäisin. No se voi ostaa sun. Luulitko, että se osaa ostaa? Toxins going up. Ehkä. Hi. Mä varmaan, että se vielä kuolee. Mikä reaktio. Can someone get this? Right here. Va
onks haastava. I'll take everything from them. Thank you. Right here. Spike drop. Tuo spike ehkä tämä on nopea. Tarvitaan edes. Welcome to my world. I have to play. Revealing area. Spike down B. Menkää, menkää. Teillä on paljon paremmat aseet. Mitä vaihtaa paikkaa ja lataa? Ei mennä eteenpäin. Viimeisen sun pitää tehdä. Lataa, lataa. Gotta go! One enemy remaining. 2-30. Mutta torbi aika. On aika ottaa sormi. Go, go, go! Juosteen, juosteen. Gotta go! Miks sä hiivit? Miks sä hiivit tänne saiteen? Juosteen! Stay alive! I want their life, not yours. Kaikki oli clear. Mä oon valle. Mä ostan OP ekaa kertaa tässä matossa. Mä ostan oppii kertaa tässä luulet, onks uhka vai mahdollisuus jättää ostamatta shieldit? Mä tein sit setan. Mulla on 47 kohta 50 jäljellä. Ei mikään testa 48. Tai se ois voinu ostaa sulle. Ois ostanut äsken sen. Standing ahead. Tarvin teet eteen. Meillä olisi opit ja mulla on... Mulla on. Mulla on ressi. One enemy remaining. Vittu masokee varmaan. Missä se oli? Mene, treidaa minut! No, myöhä. Se Viper, kun sä oot semmonen ostaa vai? Joo. Need a drop. Salamat, thanks. As one. I'm out of here. Pussaa tähän. Se oppi se Viper. Voi vittu. Revealing area. Wall race. Hyvä, että meidän spike. Se meidän aloituspaikassa. Tulkaa, tulkaa, tule, tää on Spikein! Spikein luo! Ja mitä hakee Spikein? Täällä on nää kaikki. Mitä sä sinne jää tuolta, kun ne kaikki on täällä? Match point. A single battle between us and victory. Spike is here. Kun tästä kuolee, kun tää... I have the spike. Revealing area. You are powerless.
ole niin lähellä. Act on my intent. Just... Don't give them time to reposition. Alas tein damagea, jäsi puskaa. 117. Fight! Enemy down. Spike dropped. Found them. Joka kerta, joka vitu kerta joku kuolee tolle vitun perseelle. Niinku milloin nää ihmiset oppii? Never. Tällä riskillä veti nyt kyllä. Onks tää meijä? Ei. Ei, tai siellä on molemmat. Oh. Joo, niillä on oppi jollain kummi omaa kummaa kuulla takas. Last player standing. One enemy remaining. Attackers win. Now to mend what we have broken. Mä menin jonkun meidän tyypin ohi. No. Kukakohan se oli? Reina? Se paikka, mihin se Reina. Tuli floppa. Se pelasi ihan ok kyllä joo. Tässä aika paljon expaa. 4900. Melkein täyt expat. Vielä olisi 5100 ne täydet expat. Aika paljon. Se topic rupes osuun loppujen lopuksi. Se niitten laittaa. Se hitti sua nimittäin päähän siitä, kun sä olit fantomi. Ja mä tapoitin sen joka hemmetin kertaa, kun mä ensin kataistossa. Mä tapoin sen 7 kertaa, mä kuulin sen kerran. Mä kuulin Reinalle 6 kertaa, hävisin, vaan tapoin sen 0 kertaa. Reina vähän rekkas mun. Mikä round oli mun paras round? 4 tappoa. Klats.